No, se on aamu vasta. Toivotaan, että se siitä voi parantua vielä. Muista korkkasin niitä. Joko sä oot pelipaikoilla? En oo lukenut tota ryhmää, kun siinä on kilissut viestejä tässä koko ajan. Mä just sanoin, että mulla meinaa mennä, kun mä huomaan, että kännykkään syttyy niinku ilmoitusvalo. Tai toi ilmoitusvilkku, niin mulla meinaa mennä fokus. Oli pakko kääntää puhelin ylös alas. Kyllä mä vähän näin suunnittelin vihjeessä. Mä olisin vaikka tossa, joskus tossa... Hei! Nyt maksaa! Nyt maksaa! Tämähän maksaa! Nyt on iso! Nyt on vitun iso! Pakko olla vitun iso! Vitu vamos! Eikö tää oo? Eikö tää oo niinku ihan vittu super? Yks! Maksit! Maksipaskat! Niin, sillä lailla! Sillä lailla! Sillä lailla. Ihan noin vaan. Ihan noin vaan.